Hi. Good. Hihi. Onko se onnensulka? Hihi. Ota vaan matala video. Hihi. Joo. Ota vähän video. Hihi. No niin. Mitä se on? Ai. Niin. Onnensulka. Hui. Ui. Oppa sä taitava. Niin. Ui. Hienoja kierrähdyksiä. Se on hienoja kierrähdyksiä. Näytä lisää. Näytä vielä yksi kierrähdys. Noin, just siitä ympäri vielä. Oho. Lintua. Heikko sulka. Näytä sulka. Huomenna siitä ei jäljellä mitään. Ne on mennyt pienen kissan mahaan. Muista pureskella kunnolla pieniksi palasiksi, ettei tule vatsavaivoja siitä kuva. No niin. Hui, siitä riittää ainakin puoleksi tuntia leikkiä. Aina pitäisi sulla löytää kaikki sulat joka päivä. Ei nyt joka päivä. Löytyisi kerran viikossa sulka, niin se olisi juhlaa. Oi. Hii. Wow. No niin. Mites me sinne päästään? Hihi. Jaha. Hui. No niin. Hui. Näet jännä. Sänkyykö sun piti vielä? Ei meidän sänkyyn pitänyt laittaa sulkia. Ei meidän sänkyyn pitänyt laittaa sulkia. Happa varastaa sulta sola. Hihihihi. Miau. Onko se kiva sulka? Asu. Onko se kiva sulka? Sano jotain. Kikki. No niin. Ehkä se riittää jo videon. Ota vaan sulka. Onko sä vähän säädit? No niin, sitähän minäkin. Hihi. No niin.